Rakastan kesän tuoksua. Voitko laittaa pienemmälle se MP3-soittimesi? En mä mielestäni laittanut mitään päälle! Aivan! Tietenkin, se on varmasti Rupert, joka on tullut maisemille ja varmaan laulaa joku laulunkin! Rupert! Mitä se täällä tekee? Villi veikkasi, että se varmaan aikoo Rupert repätä! Mä en ole täysin varma, mitä tää on, mutta hän vaikuttaisi tällä kertaa olevan tosissaan. Poljettuna maahan, nämä vuodet on enää, se ei käy. Turhaan mä pyristelen, loppua ei näy. Vai näkyykö sitten, kun taitaa näkyy? Tätä jäpä aista enää ei pääty. Kumattele ennenä tippaakaan, mä nousen tästä ja näytän teille. Aikaani koittanut on, meikä on vapaa. Nimi on Ruve. Talistuen psykoisän määräksi, vaan karkan täältä iäksi hyvästi. Kerran jos kosketkin katsotkin, tajuat vielä mun itse tuntoni, saa sen syrkästä kunnolla kuonoa. Mitä jos es joskus sä olisit mun tukenani, pysyisit mun rinnallani, pitäisit mua poikaasi. Jos ei käy, harmi juttu, naura pois, vanha kutun lekan jälkeen paksu pääsi tulee, olen turtunut. Aina jäänyt on varjoon, erän päästä pajan ja vaaralliseen. Taakakseen sain veljeni vastenmielisen. Et huo määrää, joku kun sä äärää, luuda varsi, ei nähä tätä jävää. Sekopäätä kaksi, toinen kun natsi, verbalisesti tää on voitettu matsi. Sun biiliräppisikin olis farsi. Farsista puheen ollen olet yksin, tule en sun tykätyksi. Lapsuudesta tähän päivään olen tullut nolatuksi. Onks sulla toimit? Turva kiinni, heliumpallo, me jatkan vielä sallimmeko. Olen kärsinyt jo vuosia sun väkivallastaasi. Joka kerta nousin huolimatta sinun iskuistaasi. Mutta viimein aika koittaa aion lataa takaisin. Kohti sitä veljeä, jota kauan sitten rakasti. Nyt mun aika. Miten se nyt tulee? Miten olo? Rupert, poikani. Olet looseri. Todella paljon kiitoksia vaan Laupias Tolpalle, kun mahdollisti tämän videon tekemällä tämän biisin. Aivan loistavaa jälkeä, jätkä. Hei, käykää tsekkaamassa YouTubesta Laupias Tolppa, aivan sikahauska jätkä. Ja se tekee muun muassa vlogeja ja musiikkijuttuja YouTubeen. Esimerkiksi mä dikkaan aivan sikana tästä Hopeanooli-coverista. Käykää kuunteleen, käykää tsekkaan. Ja hei, me palataan seuraavan videon parissa, mitä ikinä se onkaan. Olkaa siellä. Stay awesome. Moi!